Moittais kaikille susleksamarri siellä kerran taas täällä. Ja tänään, jos teillä on oma partakama, teillä on varmaan kysymyksiä siitä, että mä en tiedä, miten se menee nukkumaan. Apua, auttakaa mua, miten tää menee nukkumaan. Yksinkertainen selitys. Partakot menee itse nukkumaan samaan aikaan niin kuin säkin meet. 9 yleensä. Ja hän ei muutenkin herää samaan aikaan kuin te. Mun partakot on menossa nukkumaan, koska nyt on varmaan joku... Tulee 9 kohta kello. Nyt on varmaan joku 8. Niin mun partakama on menossa nukkumaan. Ja mä en laittaa sen nukkumaan seuraavaksi. Se on kyllä hirveän väsynä näköinen, niin kuin sen näkee heti. Ne yleensä niin käpertyy tommosten esineiden alle. Niin kuin nyt näette, tässä on toi puu. Niin ne käpertyy tulee tonne alle. Yleensä niin kuin ehkä... Niin kuin hyvä on sille, että tässä on niin kuin tätä sanomalehteä. Sitten täällä on vähän tätä hiekkaa. Se tykkää ehkä käydä tuolle hiekalle ehkä nukkumaan. Ehkä se olisi niinku paras sille, että se käy hiekalle nukkumaan. Kun se on sille semmoinen luonnollinen alusta. Niin. No, eikö se olisi sitten siinä. Eiköhän se olisi sitten siinä. Mä palaan teidän kanssa seuraavan videon. Moikka!